keep straining my ears to hear a sound. Maybe someone is digging underground. Or have they... Tässä maailmassa ilme pysyy tuimina. Mä oon kasvanut kulmilla, missä kurkut ei oo ikin kuivia. Liian usein on lippu laskenut puol salkoon. Moni lipsunut ojaa, kun muuta sella tiellä tarpoos. Purkut sai pataa ja slurkit lähti lataa. Yksi jääpä ajo motorilla PV ilman tsubukaata sataa. Viikonloppu desipeili, pussi, kalja, kilinäst lähiö, jost moni ei oo eksynyt kaupungin vilinää. Monta kilipäät ja laita puolen kulkijaa. Nuoria, jotka ei oo löytänyt pullolleen sulkijaa. Kytät oli hädäs, kanssaneidit helisemäs. Jengi kanto ja kaupa Stefanit heti peräs. Edustukset löytää alikulku silloin. Edelleen meininki, mut ei niin raffi kuin silloin. Sano moro jälleen darrasille kasvoille. Albaniasta tyvä säkkiä olkari jatkoille.